Arvoisat kutsuvieraat, hyvät Hapavelli juhlayleisö. Heinäkuun 30. päivä 1855 on jäänyt historiaan tälle Hellänlahdelle. Silloin englantilainen laivasto-osasto sytytti raketteja ampuen tuleen 30 Pietariin lastattua kiviparkkaa. Tästä on monia kertomuksia, miten nämä parkat palaa roihusivat tällä lahdella. Nyt ne ovat veneilijöiden vaarana. Kun merivesi on huomattavasti alle normaalin, osa näistä kivikasoista tulee näkyviin ja muistuttamaan meitä tästä Krimin sodasta. Olen kuullut, että tähän vellijuhlaankin aikaisempina vuosina veneellä saapuneet ovat kolhineet venettään näissä karikoissa. Tämä Vaalimaan leirintäalue oli minun nuoruudessa puutavaran varasto ja merenajopaikka. Työ, mitä täällä tehtiin, oli raskasta ruumiillista työtä. Puut kuorittiin ja vuoltiin käsin. Ja hevosella ajettiin mereen, mistä ne hinattiin laivoihin ulkomaalle vietäväksi ja kotimaan paperitehtaille. Sotien jälkeen puulla ja kovalla työllä oli ratkaiseva osuus Suomen talouden nousuun. Nyt tämä alue on lomalaisten ja vapaa-aikaa viettävien suosiossa oleva rauhallinen leirintäalue. Martat ovat jälleen keittäneet maittavaa hapavelliä meidän kaikkien nautittavaksi. Hapavellihan on hyvää, mutta sen makua voidaan vielä parantaa. Toiset lisäävät siihen maitoa, toiset voita. Meille monellehan on tuttu juttu Ollinantista, joka lisäsi siihen voita. Voi vain luiskahti lautasen ulkopuolelle. Antti sekoitteli velliä ja alkoi syömään ja kehumaan, että maku muuttuu. Tästä sanonta, maku muuttuu kun Ollin Antin hapavellissä. Hapavelliä väitetään ruuaksi, jolla ei pitkälle jaksa. Eräskin väittämä on, että hapavellillä pääsee vain kynnyksen yli. Tämän kyllä kumoaa sanonta, täys kun rytkön ämmät jouluna. Tähän olen kuullut tällaisen selvityksen. Kun sähkövaloa ei vielä ollut, oli kirkon edusta joulukirkon alkaessa aika pimeä. Tässä pimeässä eräs nainen huokaili, että vatsa on niin täynnä, kun tuli syötyä ennen kirkkoon lähtöä vahvasti hapavelliä. Toinen nainen vastasi tähän, että niin hänelläkin on vatsa täyteen hapavelliä. Hapavelli, vaikka hyvää onkin, ja perinteellistä ruokaa Virolahdella ei nyt sentään ihan jouluruokaa täällä ole, niin naiset jatkoivat keskustelua ja huomasivat, että ovatkin saman talon väkeä, ja tästä sanonta, täys kun rytkön ämmät jouluna. Hapavelliviikon ohjelma on ollut erittäin monipuolista ja antoisaa. Myöskin lapset ja nuoret on otettu huomioon, ja lähes kaikissa tilaisuuksissa on ollut erittäin runsas osanotto. Niin myöskin täällä pääjuhlassa Vaalimaan leirintäalueella. Toivotan teidät kaikki sydämellisesti tervetulleeksi syömään hapavelliä, tapaamaan tuttuja ja ennen kaikkea nauttimaan juhlan ohjelmasta. Tervetuloa myöskin juhlan juontajat ja juhlapuhuja hapavellille. Rasvakieloista huolimatta lisätään siihen vähän voita, niin maku muuttuu kuin Ollin Antin hapavellissä. Ja jos se maittaa, syödään vaikka enemmänkin, niin tämän jälkeen voidaan todeta täys kun rytkön ämmät jouluna. Tervetuloa! Kunnanvaltuuston herra puheenjohtaja, hyvät naiset ja herrat. Olen joskus nuorena kyllä syönyt aika lailla
velliä ja myöhemmin ottanut jonkin verran hapanta. Mutta että nämä yhdistetään samaan lautaseen, siinä on jotakin aivan uutta elämystä. Tunnen kuuluvani etuoikeutettuihin, kun saan jälleen kerran kohdata uuden kulttuurin alueen. Hyvät ihmiset, kun vietämme suomalaisen kulttuurin merkkivuotta, juhlavuotta tänään, niin monissa esitelmissä on helppo ottaa esille sellaisia piirteitä, että ei ole olemassa kahta samanlaista kuntaa, pitäjää, kaupunkia. Merenrannalla oleva pitäjä on erilainen kuin sisämaassa oleva. Naapurikirkon olemus on erilainen kuin meidän oman kirkonkylämme temppeli. Ja Kuopio ja Joensuu, niillä on aivan selvät erot. Ja nämä kaikki ovat rikkautta tällaisena merkkivuonna, jolloin muuten vietetään suomalaisen kotiseututyön 100-vuotisjuhlaa erittäin arvovaltaisella tavalla ympäri Suomea. Kun saa olla mukana tällaisessa kotiseututapahtumassa, niin on jälleen syytä todeta, että siellä, missä koivut solakkoina seisovat ja tuulessa hienosti tuolla elävät, missä on Suomen liput ja sinitaivas, niin siellä on aina hyvä olla, olipa kotiseutumme missä tahansa. Ja kun me muistamme sen, että kotiseuturakkaus on osa isänmaan rakkautta, niin aina kun kokoonnumme, niin olemme ilmeisesti myös isänmaan rakkauden merkeissä koolla. Minua varoitettiin tänne tullessa tästä hapanvellistä, muun muassa Teija Sopanen varoitti. Ja täällä varoitettiin, että totuus siihen, että laulamisen, soittamisen, puheitten ja juontojen aikana yleisö ei kuuntele ketään. Muuta kuin toisella korvalla. Toisella korvalla he kuuntelevat, mitä arvokkailla naapureilla on asiaa. Tähän asti kaikki on ollut valhetta. Tehän kuuntelette kuin henkeä haukkoen tätä loistavaa kuoroa ja hienosti jäsenneltyä puhetta tuossa. Ja velli tekee kauppansa. Minäkin olen ottanut jo 6 lusikallista tänään ja olen lyönyt vetoa, että 10 otan ihan varmasti. Mutta kuulkaa, joka lusikallisen jälkeen, kun olen miettinyt 4 minuuttia, aina on maistunut paremmalta ja paremmalta. Ei tätä velliä saa haukkua. Tämä on osa isänmaan kulttuuria. Meidän täytyy kaikki syödä tänään vähintään 2 lautasellista. Vähintään. No hyvät ystävät, on sanonta, kiitoksin kissa elää. En tiedä, onko minulla kissamaisia piirteitä luonteessani, mutta minun täytyy sanoa, että näissä myönteisissä kiitoksen sanoissa, joita sanoisinko ystäväni, valtuuston puheenjohtaja Lauri Haaja osoitti minulle, oli sellaisia asioita, jotka miellytti minua kovasti. Minä olin ne hyväksymässä kiitoksina, niin kuin kissa kiitoksin elää. Olisin vielä hieman jatkanut tässä. Liisa Lahdelta sain luvan pikkupakinointiin, mutta hän varoitti tietää minun sanatulvani, että ei yli puolen tunnin. Joo, on erittäin mukavaa, että kunnalla on tällaisia symboleja. On vaakuna, joka on tuolla kuntien rajoilla osoittamassa, mihin pitäjään siirrytään. Ja niin on Haminan Ravioinkin välillä tämä symbolinen vaakuna. Ja minä teen joka kerta siinä kunniaa kättä päähän lyöden, koska olen siirtynyt silloin kulttuuripitäjään, kotipitäjään. Ja tätä symbolista vaakunaa voidaan myöskin kunnan toimitaloissa ja saleissa käyttää. Ja sitten on toinen symboli, tämä viiri. Ja sitä ilokseni voidaan yksityisille henkilöillekin jakaa. Ja totesin suureksi mielihyväkseni ja ilokseni sen, että olen ensimmäinen ulkopuolella Virolahden kirkonkirjojen oleva henkilö, joka on tämän saanut. Minä sydämestäni toivoisin, että lähiaikoina, jolloin maataloudenkin asiat
järjestyvät viime tietojen mukaan EU:hun siirryttäessäkin hyvin, niin toivoisi, että kun vielä on tuo portti idästä auennut, joka levittänee elinkeinojen runsautta Virolahdellekin, niin toivoisin, että täällä voitaisiin päästä niiden 20 ja 30 vuoden aikaisiin saavutuksiin, jolloin Virolahti mainittiin aina Kymenlaakson parhaana pitäjänä. Mies Raussi katseli silloista virolahtelaista yhteiskuntaa ja kirjoitti kaikesta kirjaansa sitten, mitä hän näki. Ja yksi pieni kohta on minua kovasti tuolla hänen kirjassaan huvittanut. Hyvä juhlaväki, Hannes Tompuri. Totta kai me meren tunnemme. Elämä on sitkeää. Se on sitkeämpää kuin meri. Se jatkaa vielä sittenkin, kun meri on väsynyt. Ehkä hiljaisena, surullisena, voimiansa kooten, mutta se jatkaa. Ajan voittamis- ja käytännön syistä niin pyytäisin jo tänne päin niin kun siirtymään uudet henkilöt Toivo Merisalo ja Anna Miettinen, jotta kohta sitten tulee teidän vuoronne, mutta sitä ennen on sellainen seremoniallinen tapahtuma ja luovutan tässä puheenvuoron ensin vanhaa tapaa noudattaen Taarastille ja sitten Taarastinnalle, jotka he kertoilevat tämän vuoden aikana omia näkemyksiä ja kokemuksiaan tästä viranhoidosta. Valittiin täällä Taarastinnaksi ja Taarastiksi ja nyt on kiitoksen paikka. Kiitos teille kaikille tästä kunniasta, jonka on meidän osaksemme tullut. Tämä vuosi tulee jäämään miellyttävänä muistona meidän omaan historian kirjoitukseemme. Kiitoksia oikein paljon. Ja sitten vähän näistä tekemisistä ja tekemättä jättämisistä. Heti viime Hapavellijuhlien jälkeen niin saimme Kaapukulmasta lukea, että täällä valitaan Taarastiksi ja Taarastinnaksi liian vanhoja ihmisiä. Pitäisi valita nuoria, jotka voisivat tuoda tänne seuraavaan Hapavellijuhlaan tässä korissa vaavan. Tämä asia kyllä järjestyi, sillä tiesimme, miten tämä homma hoidetaan. Puhuimme viime vuonna valitulle veljemännälle, että voisiko hän hoitaa tämän homman pois. Ja hän siihen suostui ja hän on sitten talven aikana synnyttänyt Jenni tyttären. Kiitoksia oikein paljon hänelle ja onnea Jennille. Tämän vuoden aikana olemme osallistuneet Taarastinnan kanssa aika useaan eri tilaisuuteen. On ollut nuorten kulttuuritilaisuuksia ja erilaisia seminaareja ja toritapahtumia. Ja kaiken huipentuma oli sitten tässä kuunvaihteessa matka tuonne merelle. Kapteeni Koosmannin risteilyaluksella kävimme Vellingissä syömässä ja jos täällä, Vellingissä vaan Vasikassa syömässä ja jos täällä on sen saaren väkeä paikalla, niin kiitos heille vielä maittavasta lounaasta. Kiitoksia tästä vuodesta kaikille ja olen valmis omalta osaltani luovuttamaan tämän korin ja tämän sauvan seuraajalleni. Kiitoksia. Sitten Taarastinnan Anna-Liisa Värri kertoilee myöskin omia näkemyksiään ja nimenomaan
ehkä erilaisesta näkövinkkelistä jossain määrin. Ole hyvä. No niin, rakkaat virolahtelaiset ja Virolahden henkiset ihmiset ympäri Suomen maata, koska tiedän, että täällä on paljon ympäri Suomea ja sieltä Seelannista asti. Minun ajatukset on kyllä hyvin samanlaiset kuin ton Taarastinkin, että minulla ei ole paljon lisättävää siihen, mutta että kyllähän tästä siisteydestä pikkusen aina pitää naisena sanoa, että niitä roskia kyllä ei paljon enää ole näkynyt, kun tähän Taarastinnan hommaan kuuluu se, että pitää vähän vahata, että on noita roskia tullut paljon luontoon. Että etenkin tuolla merirantoissa on aika puhasta ja mulla on niin suuri suku täällä Virolahdella ja hyvät ystävät ympäri Virolahtia, että minä olen telekoinut ne, että itse en ole ihan joka paikkaan kerinnyt, mutta että niin lähisukulaisia sisar on tuossa Ukkosaaren rannassa, se on kyllä pitänyt aika hyvää vahtia siellä, että ei ole enää pullon siruja päässyt sinne veteen, että lapsien jalat on pysynyt ehjänä. Ja minä kiitän teitä oikein sydämestäni ja olen ollut hyvin ylpeä, kun olen saanut olla tällaisessa virassa, ja toivotan onnea ja menestystä tälle seuraavalle jatkajalle ja teille kaikille hyvää kesänjatkoa. Luen tästä nämä tällaiset arvokkaat, jotka Anna-Liisa Värri kertoili, että heilläkin on kotona seinällä talon arvokkaammassa paikassa nämä kunniakirja, joka aina vuosittain ojennetaan niin Taarastinnalle kuin Taarastillekin ja luen tästä tämän tekstin. Taarasti. Me Virolahden vuoden 1994 Hapavelli-juhlaa valmistelevan toimikunnan jäsenet olemme ikivanhaa tavan mukaan istuneet rantakäräjiä ja valinneet teidät, Toivo Merisalo, Virolahden Taarastiksi kaikella sillä juhlavalla arvonannolla, mitä tähän kunniavirkaan kuuluu. Toivomme, että virkakautenne aikana kiinnittäisitte erityistä huomiota kotiseudun omaleimaisen maiseman vaalimiseen ja arvoallallanne tuette Virolahden kulttuurielämää, sen kunniakkaita vanhoja perinteitä ja nousevaa uutta kehitystä. Hapavelli-juhlassa tänään 17. päivä heinäkuuta 1994 sitten me olemme kirjoittaneet juhlatoimikunnan puolesta Liisa Lahti ja Lauri Haajan nimet alle. Ja tämä Taarastinnan teksti on ihan muuten samanlainen, paitsi tässä lukee, että Taarastinna ja Anna Miettinen on henkilö, joten muutoin en lähde tätä uusimaan tätä sanamuotoa lukemalla, joten luovutan nämä diplomit nyt sitten ja kunniakirjat sinne kotiin vietäväksi ja arvokkaasti esille laitettavaksi. Taputetaan tosiaan ja nyt sitten on tapa sellainen, että tässä Taarasti ja Taarastina luovuttavat nämä työkalut, niin kuin sanotaan, virkamerkit myöskin jatkajille ja ehkä lyhyet puheenvuorot voimme antaa molemmille teille. Tapahtuuko, tässä on ensin tämä virkamerkkien luovuttaminen. No niin, minä luovutan Toivo Merisalolle tämän sauvan ja tämän korin ja totean, että hän on ensi vuonna 20. Taarasti ja se on juhlavuosi sillä tavalla ja uskon, että Toivo Merisalo ensi vuonna sanoo täällä kaikille, että tarjoan kierroksen hapavelliä kaikille syöjille teidän omalla kustannuksellanne. Ja minä Taarastinnan ominaisuudessa luovutan Anna Miettiselle ja toivotan sinne länspuolen rantoille hyvää vahtia ja kaikessa muussakin kuin rantojen vahdissa kulttuuria. Kaikki monipuolistahan tämä Taarastinnan homma on. Kuuluu.
Koska niin välttämättä haluatta voin esitellä itseni teille, olen Toivo Valtamari, Yrjön poika Merisalo ja olen kotoisin tuolta Paation Neuvostoliitosta. Muistan ensimmäisen Taarastin vaalit 40 vuosiluvun loppupuolta ja olen näistä ollut mukana, voisinpa sanoa, että kaikissa niin monta juhlaa kuin näitä on ollut. Ja se tunnen suurta sympatiaa tätä asiaa kohti, koska olen ikäni asunut täällä rannikolla ja saaressa kasvanut, niin tämä on hyvin lähellä sydäntäni ja tulen toimimaan vanhalla kokemuksella niin kuin edeltäjänikin on tehnyt. Kiitoksia. Kiitän kunniasta Virolahti seuraa. Sieltähän ne Klamilasta ottivat nämä virojokelaiset ja hapavellijuhlat. Siellä sitä touhuttiin joka vuosi. Ne huomasi, että no nythän ne liikaa siellä Klamilassa ajavat. Otetaanpas juhlat tänne Virojoelle. Hyvää kesää kaikille. No, Ahdin tehtävät on tällä paikalla tullut niin monta kertaa jo sanottua, että nyt Ahti ei sano mitään, ei mitään julistuksia, ei puoleen, ei toiseen, ei hyvässä, ei Ahti kertoo sen vanhan sadun. Hyvä. Näin sanoi aikoinaan karjalainenkin Ahti. No. Niin, siis kuinka? En sano mitään ja satuja kerrotaan. Kyllä. Käännytään tonne yleisöön päin, kyllähän sitä kestää katsella. Laitetaan se sitten siihen. Joo, mä laitan sen. Tää on fiksu yleisö, että Ahti on ihan hermostunut. No niin, Ahti kertoo teille vanhan sadun jutun, jonka monet on kuullut, monet unohtaneet. Ehkä jotkut ei ole kuullut ollenkaan sitä juttua. Mutta tässä on jotain ajatusta. Pieni poika istuu rantakalliolla ja tekee pajupilliä, mutta kuori ei lähde millään pois. Poika kääntää suussa, kilkuttaa puukon kahvalla, kuivaa käden, vääntää, mutta ei lähde kuori pois. Poika kastelee suussa, kilkuttaa puukon silloin putoaa puukko. Ja kauhea itku pääsee pojalta. Silloin pamahtaa pintaan iso tumma mies, ihan Iivanaisen Augustin näköinen. Ahti Aaltojen kuningas. No mikä hätänä, miksi poika itkee niin kovaa? Puukko putos, tuohon noin putos, sanoo poika. No sehän on paha juttu, sehän täytyy sukeltaa ylös, sanoo Ahti ja painaa veteen. Ja tulee kohta takaisin ja kädessä puukko. Hieno puukko, kultapuukko. On tää sinun puukko, sanoi Ahti. Ei ole minun puukko, ei mulla on noin hienoa puukkoa, sanoi Ahti. No sittenhän minun täytyy ottaa uusi hotu, sanoo Ahti ja sukeltaa takas. Ja tulee takaisin. Hieno puukko kädessä, hopea puukko. On tää sinun puukko, sanoo poika. Ei ole. Et siellä löyä, sanoo poika Ahti. Nohan Ahti löytänyt. Ahti ottaa perstaskusta pojan puukon, kultapuukon ja lyö kaikki puukot pojalle käteen ja sanoo, että koita pärjätä edelleenkin. No poika menee kylän keskustaan tuohon ja sanoo, että hän sai pukilta, Ahtilta kultapuukon. Sitten lähtee siitä taas poika rantaa ja taas vuolee, pajupilli ja puukko putoaa. Ja kova itku ja taas Ahti pinnassa. No mikä hätänä miehellä? No puukko putos tuohon noin, sanoo poika. No sehän on paha juttu, sehän täytyy sukeltaa ylös, sanoo Ahti ja dyykkaa veteen. Ja tulee sieltä taas ja kädessä hieno kultapuukko. No puukko on tässä, onko tää siun? On, sanoo poika. Vanha satu sanoo tällä kohtaa hyvin lyhyesti. Poika valehteli. Ahti sukelsi sanaakaan sanomatta takaisin aaltojen valtaan.
No niin, ensi vuonna uudet tahdit taas. Näkemiin, Pelli yleisö. Voi voi. Lahti on yllättynyt suosituksista. Täällä on pieniä. Halo? Saako tähän ääntä? Heitä tänne vähän. Täällä on näitä pieniä. Ne jää tänne muiden jalkoihin. Voi. Kato, täällä on ihan pieni tyttö. Nyt täältä otetaan sinnekin. Noin, ihan käteen. Siinä on kans. Mitä vaaditaan Hapanvelli missiltä, että pääsee missiksi? Se on se ulkonäkö tietenkin ja tuo melko uudenaikainen päähine, puukauha, mutta mitä vielä? Ja siinä on vaikea sanoa, en ole arvostelemassa ollut. Hän ei ollut arvostelemassa. Silloin hän olisi voittanut vielä selvemmin, jos hän sanoi itse äänestä. Kuinka mones missi te olette nyt? Niin miten niin kuin monessa? Ensimmäinen. Nyt valittiin ensimmäinen missi vai onko näin? Niin, kuinka mones? En tiedä yhtään. Tieto on valttia, sanotaan näin ja voima. Mutta kuitenkin tällainen hieno missi Haaparanta vai ei kun Hapanvelli, ihan totta, 1994. Tuohan säilyy sitten kammarin lampussa, roikkuu monta vuotta ja muistuttaa siitä, että Velli on joskus ollut Hapanta, eikö totta? Näin on. Mitä jos Hapanvelliin pitäisi luonnehtia asemaansa ja tehtäviä, niin kuinka tämä tulisi, jos noin 3 minuutissa selvittäisi? Voi herra Jumala, miettiä, kun en tiedä oikeastaan mitä kaikkea tähän kuuluukaan vielä. Hän ei tiedä vielä mitä kaikkea tähän kuuluu, mutta kunta tulee keksimään teille edustustehtäviä. Miss Hapanvelli. Entä Hapanvelli emäntä? Millä perusteella Hapanvelli emäntä? Se on valittu jo 20 kertaa vai? Ei joku, tämä on toinen kerta. Toinen kerta. Kuka voitti ensimmäisen kerralla? Viime vuonna oli Merja Kuusela. Merja Kuusela, tekikö hän vielä enemmän hapantavelliä kuin te? Tai vielä happamampaa? Varmasti paremman makusta kuin minun. Onko teillä vanhaa varastoa muistissa, että voitaisiin verrata teidän ja viimevuotista? No mä en maistanut viime vuoden velliä kylläkään, että mä en osannut siitä sanoa, mutta Raatihan sen on ratkaissut. Raati sen on ratkaissut, mutta hän ei ole siis maistanut Oletteko maistanut omaa velliänne? Olen. Niin minäkin. Eikö se ole tämä, joka täällä on vai? Ei ole täällä minut keittämään velliä. No, kuinka monta Hapanvelli-emäntää täällä oikein on sitten? Nämä on Martat, mitkä on keittänyt tämän velliä. Ja ne ei ole mistään kotoisin teihin rinnattuna? Ilman muuta, he keittävät oikein hyvää velliä. Joo, Martatkin sai tunnustusta, hienoa. Miten te aiotte nyt tämän ison tittelinne kanssa tehdä, kiertää maailmaa ja keittää Hapanvelliä ympäri maailmaa? No jos tilaisuuksia tulee, niin miksikä se ei, mutta tarkoituksena on tietysti, että tämä Hapanvelli tulisi tutuksi muuallakin kuin Virolahdella, kun tällainen perinneruoka on olemassa. Se on ihan totta. Ajattelemme Lemin särää. Se on pitäjäkohtainen, niitä on maakuntakohtaisia, Karjalan piirakat ja näin edespäin. Minä lohjalaisena voin sanoa, että meillä on inkoon puuro. Se on tehty perunasta, perunapuuro. Oletteko maistanut inkoon puuroa? En ole koskaan. Mä olen pari kertaa ja kyllä sekin maistuu. Ihan varmasti. Kiitoksia teille, vai onko kunnan valtuustolla, hallituksella tai luottamusmiehistöllä vielä jotain erikoista kysyttävää? Vai vapautammeko heidät tuonne luonnon keskelle kantamaan ylpeänä tosiaan kantamaan tuota titteliä? Näin, kiitoksia, näkemiin.